Terve. Kuuletkohan miten kommesti ukkonen möyryvää tulla oramon takana? Tuo on nimittäin hieno näytös, tuon mietitään ukkosta aina. No, nyt oppinut, että sitä pitää kyllä jossain määrin kunnioittaa, mutta tota... No kyllä ihaillut sitä, se on kyllä... Niin hieno luonnon näytös kuin ollaan voi. No yrittänyt valokuvata tota... Tänne niin yritin tässä vähän se, mutta... Se vaatii aika passelit olosuhteet. Mielellä, että se, jos mennään vähän tuollaisella kameralla ottaa sitä kuvia, niin ilta yön, pimmen ajan vaatisi. Sinällähän se ei mikään Amerikan temppu ole se salama suominen kuvan. Sehän tapahtuu järkkärillä sille, että valittaa tuosta isoarvon ja aukon semmoinen sopiva kombinaatio. Ja jotta kuva ei tuo palas valot puhki ja valkoiset puhki siinä ja sitten yksinkertaisesti pidetään läppeä auki sen aikaa kun välähtää ja sitten lyhmä se kiinni ja toivottaa että se kerkisi jäädä siihen piirtyä siihen kennolle ja sitten on näitä kaikkia trikkereitä ja muita, mutta niistä minulla ei ole käsitystä. Se vaatii pitkäjänteisyyttä ja sitkeyttä. Ja sitten se vaatii melkein sen, että pystyt kuvaamaan sitä ukkosta silleen sivusta, että on vesisatteen alla, kun se vesipisarat menee sitten siihen linssille ja piloon vaan kuvaat. Äsken tuli aika kova ukkonen meidän yli tuossa ja minä ajoin sitten tänne Syvälmin varre vähän sen perään, että dronella yritin kuvata rintaman takkoa. Että jonkun salman saisi tarttumaan siihen videoon ja jonkun sain, niin aika kovasti tärähteli pihassa sinne. Meidän paikaltahan on polttanut talon, edellisen talon joskus 70-luvun alakopuolella, niin salama räpsätti mökiin tulleen ja nyt sitten siihen sittemmin on rakennettu tuo talo, missä myynnät asutte ja sitten siihen vielä tuo meidän laajennus. Mutta viime kesänä opetti minun aika karulla tavalla. Tai muistutti, ei se nyt sen, en tiedä opinko minä sitä mitään, mutta tuli älyttömän kova ukkonen ja se tuli niinku kahdessa rintamassa ja sitä meni jo yli semmonen, että maa tärisi alla ja ikkunalasit helisi, kun se paakutti siihen vaaraan ja männessä niille rannoille ja rannassa seisoin niin ihan löi siihen aivan ettei järven monta kertaa sille, että samantien jyrähti kun välähti. Sitten oli kovaa vesisatteen saattelemana ja siitä en oikein sanonut kuvia ja sitten kuului, että se tullut uusi rintama tullut vähän eri reitti, mutta pialle tullut sekin ihan suoraan ja se oli joten niin aavemainen se tunnelma jo siinä, kun minä menin kameran jalustan, kannan kameroon olkapelejä. Menin rantaan, jotta kun se tuli, ihan tyyni oli rannassa. Lintunen laulu kuului vielä, tiirat huuti järvelle ja sitten kaikki hiljeni, kun se läheni se jytinä ja vettä ei satanut, ihan oli kuiva. Pari kertaa sille hellätti siihen, ensin siihen lähelle naapurin pihoon sinne mäkkeen. Siinä räsähti samaan tien, kun välähti ja se tuntui niin kuin luissa ja ytimissä se tärräys. Ja sitten löi ihan rantaan siihen, aivan silleen sanottanko, no jos olette ollut silleen niin kuin salamalyöpin lähelle, niin tiedätte sen, se on varsin epätodellinen se tunne ja se tilanne, kun se rässäyttää siihen, niin se tarjotti ihan siihen, sanottaanko, ehkä parin saa metrin sisään siihen pihasta toisen kerran. Ja minä menin sitten siihen, niihin aikaan minä menin vielä saunaan sitten siinä rannassa, kun yritin kuvata, jotta saunassa on vähän turvassa. Ja nyt ihan piähän löisi. Niin menin sitten siihen pellolle. Laitan kameran siihen, kun se näytti, että se tänne päin taas männö se. Ja hirmukirkkaita välähyksiä tuli ja menin siihen ja pirittelin kameraa, että takkoopäin kuvaan sitä rintamaa, niin kertalleen löi siihen keskelle peltoa, ihan viereen, välähti vaan tällä kerralla. Meillä oli vasen käsi, oli kameran jalusta tai kamerassa kiinni, oikea käsi ei ollut. Ja sitä lähti ihan viereen siihen peltoon, siis
puhuttiin kymmenistä metreistä. Ja koko maailma meni ihan valkoiseksi sille hetkeksi. Ihan siis kun se löi niin lähelle. Ja tota, kun meillä oli se vasen käsi siinä jalustassa tai siinä kamerassa kiinni, niin se tuli maata pitkin se salama ja se voima suoraan minun vasempaan kätteen. Mulla valahti koko vasen puoli ruumista, niin ihan kananlihalle, ihan. Ja koko käsi rupesi kihelmöimään. Siis ensin meni ihan tunnottomaksi, sitten semmonen kihelmöinti jatkui ja se tuntui tiellä tukkapiässä ja tästä tuntui puolesta välistä alaspäin. Ja mie sääkähin vähän siinä, että johan nyt tota alto melkoisen opetuksen ja sitten rouvakki tuli jo sitä takaovesta, että herra isä, nytkö siihen salamalle ei siihen mieheen. No ei se minun tappanut, jos olisi halunnut iskeä tai olisi minun hetki ollut luettu, niin se olisi silloin tappanut, mutta tota, vielä ei ollut minun päivät laskettu. Niin tota. Mutta lähellä oli kyllä, se koko sitten ilta yön ja pitkälle yöhön, niin tota, oli se sama ihmeellinen tunnelma tuossa vasemmalla puolella koko ruumissa. Kameralle ei käynyt mitään, mitään niin omaisuutta ei särkynyt muuten. Meillä aika herkästi särkkyy sähkölaitteita, jos tuota, niin ukkosella ei ota niitä pois. Mut silloin ei särkynyt mitään, se ei lynnyt linja. Mutta minulla on kyllä melko lähellä. Ei ole ikinä ehkä lyönyt tuollesti. On lyönyt ennen niin metässä aika lähelle, mutta tuota, niin, siinä löi kyllä avoimella niin kovasti, että korvat soi kyllä tillikkaa. Ja tuntui tosi jänni, että tuota, nyt antoi hyvän varoituksen, että ukkonen ei ole ystävä, että sen kanssa kannattaa olla aika tarkkana. Avoimia paikkoja ehkä välttää, järvetä kannattaa ehkä tulla pois, jos semmonen noussuu pieni. Mie vähän aikaa sisällä silloin varttuili, mutta kyllä mie sitten menin pihalle vielä ja kuvasin nämä kuvat, mitä tässä nyt on nähtävillä, niin silloin loppuun asti. Mut on se mahtava näytös kyllä silloin, kun se tulee oikein mukava joskus aatolla ajella ukkosen perässä tai ton rintaman sivulla, varsinkin yöllä, kun se väläkkää, niin voi tuota niin, kun ne näkyy silloin niin selvästi ne salamat ja kaikki välähykset. Ja silloin jos pääsee kuvaamaan, niin se on ihan mahtavaa, jos ei ole siinä satteen alla. Tuossa pari semmoista hyvää paikkaa, missä minä olen käynyt monesti. Mustavaran päällä on. Siihen pari kertaa on tullut kyllä niin kovasti, että siitä on pitänyt alta lähteä pois. Se on paljon se korkea paikka, niin siinä tuntuu olevansa vähän luonnon armoilla väliin. Ja sitten on tässä muitakin. No tämä on ollut ihan hyvä paikka, tämä Syvalmin vara. Ja joittain muita kohti, kun se aika pitkälti kuitenkin vaikka väitettä, että se ei noudattele mitään maastonmuotoja eikä muita, mutta kuitenkin minusta, niin kuin äsken, niin meni ihan samoja reittejä nuo rintamat. Tää tuli jostain Oskolan suunnalta meidän pieleen, ja, tai niin kuin sieltä ja sitten kahoin tuossa salamatutka, niin tuolla kolilla ja pielisellä, missä muuten näyttää ukostava aika usein aika kovasti ahvenisen sulle ja siellä, niin verrattuna tähän meidän suunta, niin siellä ryski äsken. Niin on. No semmonen. Ihan vaan tuli mieleen tuossa tuo, arvelin, että pitää kertoa tuo tarina tuosta salamanlyönnistä. Kun se melkein miut tappoi, mutta ei se vielä onnistunut. Kaikkihan me kuollaan joskus, vaan ei vielä tänä päivänä, jos ei kuultaisi. Semmosta. Tilatkehan kanavaa ja tykätkeä ja kommentoikkaa. Jos on salmakokemuksia teillä, niin kirjoitukkaa tuohon alle. Ne on kiinnostavia. Luen niitä mielelläni, vaikka kaikkiin kerkeisi vastatakaan, mutta mukavaa lukkee. Mutta semmoista tälle lauantaille nyt, niin palataan asiaan. No, ja heippa!